Pepsi Max, maximum taste, no sugar. Lahden stadionilla raikaavat, kun tämä ottelu pyörähtää käyntiin. Siitä tuo vapari puhallettiin ja näin Forsseli vapari kierteinen. Matala sinne lahtelaismaalin tuntumaan ja Reguero yllätetään tuossa tilanteessa. Ja näin Forsseli antaa matalan ja Kettike kurottaa tuon pallon perään. Jälleen lahtelaista pitkä pallo ja sieltä haetaan Jeffrey ja Kettike viereltä. Pallo ajautuukin Cekirille. Cekiri! Ja hänet vedetään siitä viikatteella kumoon näin. Ja pitkät lahtelaispelaajat siellä Interin 16 boksin sisällä. Saadaan hyvä veto, mutta lippu on pystyssä loistavasti. Pimentänyt täysin lahtelaisten kärkipelaajan. Jälleen tulee Inter. Ja vetopaikossa ollaan ja sieltä kun lähtee pikkutuikkaus tällä kertaa. Suoraan Regueron syliin. Ja näin tulee vyöry Inter hyökkäys. Haro Forsselle. Forsselle ja jatkaa eteenpäin. Ai ai kun oli Forsselin Forssell ja kääntää. Sinne hakee sieltä vielä, mutta Seidiu. Jälleen tullaan, Forsselle saa pallon keskustaan. Mikä on Forsselle ratkaisu, hakeeko jalkaa vapaaksi, pistää pienen siivun sinne maahan, lateral maali eteen. Ja sitten komea nosto, mutta se menee maalin katolle. Memolla ja käynnistää lahtelaisyökkäyksen, pallo laitaan Cekiri, hänellä on tilaa mennä, mikä on Altinin ratkaisu. Pallo laitaan ja se menee Ademille asti, Ademi kääntää ja sieltä tulee lahtelaisten tasoitus! Kevin Golassimi pelissä pistää sen salavan iskun ohi Walter Viitalan ja kuhnurit tasoittavat 1-1 lisäajan toisella minuutilla. FC Lahti ei tarvinnut kuin sen yhden paikan. Ja siitä se isäntäjoukkue iskee 1-1. Turkulaiset odottelevat jo puoliaikaa. Lahtelaiset pääsevät pallon riistoon syvällä omalla alueella. Tästä se lähtee. MCC Memolla. Sen jälkeen pallo pelataan Ademille. Ademi kääntää sen Kevin Kovasevi Benissanille. Ja KKB pistää tulisen kunin ohi turkulaismaalivahti. Valtteri Viitalan Kettikin liukutaklauksesta huolimatta. Vuoren varmasti tämä mies onnistuu viimeistelyssään Forsselle. Ja vielä tullaan Lepistö ja vasemmalta. Ja kikkailee Forsselle. Ja Lepistö pääsee kääntämään ja kääntää. Ja siitä Reguero pelastavana viimeisenä lukkona MCC. Tommi Jyry jälleen tanssimassa. Tässä Lepistö ja Jyry. Ja pikku chippi siitä ja Reguero venyy. Venyy viime hetkellä Tommi Jyryn laukauksen tielle. Molemmat komeita. Ja näin sitten Ele Emara puhaltaa pilliinsä. Ensimmäinen puoliaika pelattu. Sehän tietäisi sitä, että pistekin tästä illanottelusta veisi. Ja lahtelaispuolustuksen sekaan pallo nostetaan. Lepistö. Ja taakse pallon Mastokangas asettelee. Vetää puoli metriä yli lahtelaismaalin. Raan Aleksi Paanaselle. Paananen menettää sen uudestaan lahtelaisten karvatessa. Ademi ja nopea kääntö. Ja sieltä tullaan tällä kertaa. Laitaa pitkin kovasti Benissan. Pallo pomppi edelleen lahtelaisille ja tilanne jatkuu. Kovasti Benissan. Tällä kertaa haetaan Memolla maali edestä. Mutta mies kurottaa pallon yli. Turkulaismaalin. Ja mustat kuhnurit pääsevät myllyttämään melko vapaasti siinä turkulaismaalin tuntumassa. Ja sieltä vielä kirmataan pallon perään kohden päätyä kääntämään liukolle. Ei aivan yllätä tuohon palloon Jyryn toimesta. Erinomainen turkulaishyökkäys. Hyvärinen ja kääntää sieltä. Se on Mastokangas, joka siellä takatolpalla haroo tyhjää. Intertilanne kuitenkin selvittää Haro ja sitten pistää pitkän pallon ja Lepistö karkaa laitaa pitkin ja Reguero enää vastassa. Lepistö! Reguero torjuu! Lepistön kovan kudin. Siellä levitellään, katsokaa, katsotaan, koko Inter-porukka levittelee siellä käsiään. Minäkin olen aivan varma, että se osuu. Ja sitten menee, katsokaa, siellä tulee kortti purnaaville Inter-pelaajille. Hetkinen, hei! Taistelemassa sarjapisteistä. Ja sitten pääsee karkuun turkulaismiehistö! Ja viimeisenä lukkona lahtelaismaalin edessä puolustus, joka blokkaa tuon kudin Regueron kanssa. Albion Ademi tulee ahtaasta paikasta hienosti pallon kanssa. Ja mikä on turkulaisten ratkaisu? Rikotaanko siinä Ademia? Ja sitten Leo nyrkkiä tulee kylkeen. Kaikesta rauhasta nostaa pallon kohden Makumpa Kanhi. Ja Kanhi
Takaa tulee Ademi. Pitää pallon hienosti käynnissä ja katsokaa tätä Kevin Kovasmin-Vensan täyttä hönkää vastustajan päätyyn ja edelleen nousee hyvin jalka Ademi ja sitten haetaankaan hieno kumppaneita maaliaukolta. Ja sen jälkeen kova paini ja puolin jos toisin ja sitten nousee kortti. Ja siitä ottaa varoituksen sitten turkulaispelaaja. Kyllä, pallo viedään pilkulle tässä vielä. Tamminen on pelaaja, joka siellä on lahtelaispelaajan kimpussa. Yksi maali tällä kaudella, 40 maalia Veikkausliigassa. Kaiken kokenut, kaiken nähnyt, Big Mac. Pitkä mies, pitkä vauhti. Ja Makumba Gandhi, huudattaako hän kohta lahtelaistadioneen vai huokaisevatko kuhlurikannattajat 2000 päin yleisö? Makumba Gandhi vastassa Walter Viitala, Gandhi sipsuttaa. Ja vetää! Pallon pussiin! Big Mac huudattaa lahtelaisyleisöä! Ja siihen sitten voittotanssi päälle tuohon kutiin. Koikke Lehtien pitkä vauhti. Vauhti ei ole kova. Mutta se riittää. Jännä sadetanssi pallon takana ja sitten vartaloharhautus. Kylmän viileä. Kokeneen konkarin ratkaisu. Kauden toinen osuma. Ja sen jälkeen kotiyleisön eteen tanssimaan. Ja lahtelaisyleisö juhlii. Se on nähnyt kotistadionilta pitkästä aikaa. Kotijoukkueen kaksi maalia. Pikkutanssi siihen ja sitten harhautus. Walter Viitala väärälle tolpalle ja bam! Pallo pussiin. Kotijoukkue johtaa dramaattisesti 2-1. Ja jälleenkö nousee kortti? Katsokaapa Elemaara juoksee sinne turkulaisten. Punainen! Punainen kortti nousee turkulaisten penkille! Mohamed Elemaara on elementissään! Katsokaapa tätä! Ei epäröi! Suoraan sinne penkille ja bam! Minuutti tuli lisäaikaa sitä Haisen Memollan loukkaantumisesta. 5 minuuttia jo lisäaikaa pelattu. Ja ottelu on dramaattisen käänteen saamassa, mikäli Inter tekee tästä maalin. Ja sieltä lähtee samantien Forssellin kierteinen maalin eteen. Ja Lahti selvittää. Paananen nojaa palloon. Ja takaa tulee vielä sitten Haro, joka ottaa. Ja sitten se on Elmaaran perli. Ja FC Lahti nappaa 3 sarjapinnaa. Ensimmäisen kotivoiton tälle kaudelle. Big Mac on maalinen tekijä. Kylmän viileä viimeistely ja siitä tykkää tämä yleisö. Niin kuin näette, haluaisin halata sinua, rakas oma kotijoukkue. Siellä on voimamuki kädessä ja lämmin halaus tarjolla omalle sankarijoukkueelle FC Lahdelle.